Hola meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video ajan on kesäinen kännykän blokkari putki 25 kautta 40. Joo. Näin on. Kaveri pitäisi tulla tänne ja en niin. Tänne pitäisi tulla vieraksi kyläilemään. Herätys. Joo. Päätin herättää kämpiksi. Kun kello on nyt tasolla 12. Kattakaa vaikka jos en. Ne usko, että... No, nää. Mä eristävä muovi. Tos on ollut enoi. Mun ihuone on... Täh? Täh eris. Mä näytis vaan huoneomiin rasvata, mutta ei oo rasvaa minä rasvais. Näin sokeritoukan. Hm.
Tässä talossa on ongelma. Sokeritoukka. Mä ajoin sun moro. Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei muu mitään muuta.